Moi kaikille, mä oon Juha ja tänään maistellaan karkkeja. Otetaan tälleen vaan karkki. Ja tosiaan meillä on sille, että pisteitä 5 asti. Tai 10. Okei. Ja otetaan tältä joku. Ja tämmönen mutteri. Okei. Maistellaan. Aivan hyvät oli 7/10. Mennäänpä seuraavaan. Tämmönen joku sienikarkki. Tää on kahdeksan kautta 10. Tää. En mä tiedä. Mutta maistaa. Tää ei oo kovin hyvä, mutta tää on ainakin joku 5/10. Jos joku tämmönen. Maistetaan. Se on kyllä hyvä. Mä annan tälle kyllä 9/10. Noin. Tää on taas toinen. Otamme nallekarkki. Nyt laitetaan testitään. Kova. Tää on ihan vitsi hyvä. Mä annan tälle 10/10. Tää oli eka, joka sai 10/10. Joku tämmönen. En tiedä mikä tää on. Mä en kovin tiedä karkkien nimiä, mutta joku tämmönen ihmeen passilin näköinen karkki. Tän testiä. Aivan hyvä oli. Tässä on taas 7/10. Täällä on sitten vähän samojakin karkkeja. Jossain vaiheessa voi olla joku samanlainen, mutta vähän eri makuinen. Koska mä sanoin, että voi olla samanlainen, niin tuli tämmönen mutteri, mutta tää on eri värinen. Se mikä oli ekana, niin punainen. Tää on joku oranssi. Otetaan testiä.
on kyllä vähän paha. 3/10. On tämmönen Malago. Kuusi kautta 10. Tämmönen vesimeloni. Tämä maistuu vähän semmonen vesimeloni porkkaa olemassa, niin maistuu vähän siitä. Tämä maistuu siltä. Aivan siltä. Eri värinen keltainen alle arkki. Maistuu tätä. Tää on kyllä vähän parempi. Tää on hyvä. Tälle annetaan pisteitä 9/10. Joo, tämmöstä ei ollut tällä videolla vielä maistettu. Tämmönen joku vaateelma näköinen. Tää on joku 7/10. Joo. Varmaan joku lehti, en mä tiedä, tai kala. Ootan. Laitan testiin. Voi vitsi. Taas on kyllä 2/10. Tää on vähän eri. Tämmönen vihreä plastikin näköinen kortti. Tuo on aivan sika hyvä. Täältä saa 10/10. 10/10. Täällä voi myös olla vähän samojakin karkkeja, mutta niitä mä en sitten syö. Joo. Mä ne arvostan. Tätä mä en voi syödä, kun mä oon syönyt tämmöstä. Niin mä oon syönyt tämmöstä karkkia. Niin, oonhan mä syönyt tämmöstä karkkia. Elikkä mä en syö tätä. No niin, mennään sitten se seuraava parki. Mä kävin laittaa ne tohon ne kalkit, mitä mä en syö niinku tohon.
Vähän erilainen. Ota. Läpinäkyvä oli. Tässä on sama kuin se punainen. Mä en muista, mitä se punainen. Miksi? Tonne. Katsotaan mammaa. Oli musta oli taas semmonen. Musta tämmönen oli. Se saa. Toi on hyvä. 8/10. Okei. Se sai 8/10. Seuraavan karkin pariin. Ainoastaan otetaan. Keltaista väärää ei ole vielä ollut. Tämmöstä. Tuolla näyttää vähän tuossa videossa valkoisella, mutta tää on oikeesti keltainen. Otan testi. Joo, ei sitä aivan sika hyvä. Tässä on vielä 10/10 taas. Mutta se on taas täytynyt. Tämmönen. Aihan testiä. Hampaisen jälkeen. Tää saa. Mutta oli yllättävän hyvä. Tää saa 6/, siis 7/10. Se on toinen tämmönen samanlainen. Viimeinen karkki. Tämmönen joku. Mikä se? Mä en muista sen nimi, miten se sanottiin. Okei. Tuo kyllä saa. Tuo vika saa. 1. Saa tuo. Okei, mutta tää video olisi tässä. Muistakaa tilata kanava. Ja ottaa kivaa kommentteja ja tykätä tästä videosta. Se olisi moi.